Tapio tei terve moro hei. Tänään on Pirkan yöpyöräily. Mallia mun Pirkka. Tapahtumakeskuksena eli niin sanottuna Hakametsän jäähallina toimii Savelan K-marketti Helsingin Pukinmäessä. Näsijärven virkaa toimittaa Tuusulajärvi. Ja 75 kilometrin kohdalla on Murolen Kekkosen koulu, eli tällä kertaa Paippisteen Shelli. Tämmönen yöpirkkaa mallintava reitti. Tervetuloa kyytiin. Tästä tulee pitkä yö. Meidän yö alkaa tänään kello 17, eli tuossa ihan hetken päästä. 2 bannaania, 5 nikkersiä, 3 litraa urheilujuomaa. 16.57. Eli vähän ennen 5. Kesäkuun 17. päivä sitten starttailtiin. Karhusuontie täällä Helsingin Tapanivainion ja Pukinmäen rajamailla toimittaa tämän ison tien virkaa, joka lähtee siitä Hakamehtän jäähallin pihasta ja kulkee Näsijärven vartta pitkin Särkänniemen ja Näsinneuloja ja näitteen ohi. Ilmassa on suurta Pirkanmaan tuntua. No niin, 15 kilsaa takana. Me ollaan jossain päin Vantaata. Ollaan selvästi päästy lähiöstä pois. 15 kilsan kohdalla perinteisellä klassikkoreitillä on Lamminpää. Niin tässä on sitten täällä Vantaalla tämän reitin Lamminpää. Vähän samanlaisia mäkiä kuin siellä jossain Muta-alassa reitin alakupuolella. Kyllä nämä nyt kakkoseksi jää vielä. Ylitämme Vantaanjoen ja Seutulankoski. On se muuten hienoa, että meillä on tämmönen varaa Pirkanmaa. Hyvä. 24 kilsaa. Täydennystä ja tyhjennystä. Tapahtuman ravintohuolto pelaa täältä. Täältä. Tekninen huolto on repussa. Sinne toivottavasti ei tarvitse koskea. Valoja on, jos pimiä yllättää. 3 punavalot ja 2 etuvalot ja reposta löytyy lisää. 31 kilsaa ajettu. Nyt ollaan leikisti Ylöjärvellä. Oikeasti ollaan jossakin täällä Tuusulajärven länsipuolella Tuusula-nimisessä pitäjässä Uudenmaan maakunnassa. Ajo kulkee mukavasti, keskinopeus tätä ajon koko suorituksen ajalta 19. Kulunut tuommoinen tunti 39. Ajo ja juttu luistaa mukavasti. Ja kohta tässä reitin varrella on pongattavissa meidän Vara Näsijärvi, Vara Pirkanmaalta. Sitten ollaan täällä järven päässä ja käydään vähän näitä puistoteitä täällä Tuusulanjärven tuttavallisemmin Vara Näsijärven rannoilla kiertelemässä kilometrien toivossa. No niin, täällä leikkimielisellä Kuruntiellä ajelemme 45 kilsaa mittarissa Susikujan kohdalla. Tässä me näemme Kuruntien mäkiä. Katsokaa kuinka maltillisia ne ovat. Mäen pohja on tässä ja näin rennosti ajetaan mäen huipulle. Tuossa kun kepsijälkeä tutkin, niin kyllä se on sillä, että Kurussa ollaan. Bannaani sen kunniaksi. Käydään Jarnoa muristamassa. Sattuu mies olemaan kotosalla. Spontaani huoltopiste. Täytellään pulloja. Ei tarvi sitten välttis kaupassa käydä. Kyllä me tästä linjateesta saatiin vielä vähän lisää Kuruntien mallia.
Kyllähän kun sitä Kurusta tietysti lähetään, niin on nousu Muroleen kanavatielle. Ja tässä ennen kuin Jarnolle poiketaan kylään, niin siellä muutaman 100 metrin päässä pieni nousu saadaan täällä Tuusulan linjatiellä nousta. No niin, tämä paikka sitten täällä Kellokoskella. Tämä on paikallinen Kurun varapaloasema. Soittaa Jarnolle, että pihalla ollaan. Päivää retkijaoston jäsen. Terveisiä Pirkan pyöräilystä. No niin. Päästivät jalottelemaan näköjään. Käytännössä Alepaan vastapäätä näkyy nämä vanhat kaariportit. Siitä vaan suoraan sisälle ja sitten totta vanhan sairaalan pihalle. Pääseekö sieltä pois, jos kerran sisälle? Pääsee, kun minäkin on päässyt. Oli sentään 1,5 vuotta ruokakuskina, niin ne päästi mun pois. Miten jalka jaksaa? Niin, siinähän tuo mukana roikkuu. Ja mä tänään kävin kaupalla köpöttelemässä, kyllähän toi enemmän ottaa olkapäihin ja käsin jalkaan. Joo, niin justi. Mutta odotellaan nyt, että pääsee ajamaan. Vielä 3 viikkoa ja sitten kuulla, että mitkä on speksit siinä vaiheessa. Niin, 17. päivä on nyt, niin 7. päivä on se kontrolli. Joo. Eikä se nyt sillä tavalla pitkä aika enää olisi. Odotellaan nyt, mitä ne sitten kertoolee mulle. Eikä hänen vielä 2 viikkoa kipsi olla sen jälkeen taas sitten ei. Kuukausi vielä pitäisi kärvistellä sairauslomasta. Joo. Sehän nyt menee nopeasti, kun pääsee ajamaan fillarilla. Kuntouttelemaan. Niin. Siinä istahettiin hetki, tarinoitiin Jarnon kanssa hauskoja juttuja. Taukoiltiin pikkusen. Reippaasti on vedetty. Kello on pyörinyt tuossa koko ajan, kun on taukoiltu. Nyt on 16,9 tuo kokonaiskeskinopeus. Ja lähempänä 20 se on pyörinyt tuossa ajon aikana. Nestettä riittää, ilta käy viiliämmäksi. Veikkaan, että nesteen kulutus laskee. Siinä missä lämpötilaakin. Voi olla, että jossakin vaiheessa heitetään vähän lisää vaatetta perärontista niskaan. Punasävyiset polkupyörämme jatkavat kohta 11 Pirkan pyöräilysuoritustani. Mikaelin ensimmäistä sellaista muuten. 10 on jo suorituskertoja alla ja 11 menossa. Sitten kun 20, niin saadaan mestaripyöräilijän titteli. Niin sitä menee silta yli. Tiedätkö, tämä oli Muroleen kanava. Kyllä. Vaikka me vielä Muroleen saa ollakaan. Tässä vähän asioilla omaa järjestyksensä. Varapirkanmaalla on oma logiikka. Kyllä. Siinä on se vanha sairaala-alue. Linjatie taputeltu ja Paippisten tielle. Vähän toista kilsaa tästä ja käännös. Onko meillä vieläkin myötätuuli? Joo. Mä tuun ihan ilmaiseksi täällä sun teet. Nautiskele! Pieniä nousujahan täälläkin on. Kesyjä vielä. Maisema on suorastaan maalauksellinen, kun vertaa mitä tämä oli silloin joskus helmikuussa, kun paineli Inseeralla täällä harjoituslenkkiä. Sitkeästi vaan. Mulla oli lämmintä kaakaota termarissa, aatella. Saatoin mä vähän hytistä, kun mä kotiin pääsin. Oliko tämä nyt Sulbakkan tie?
Kyllä tämä nyt muistuu mieleen, että kartalta olen tutkinut, että tämäkin tie tähän Pirkkaan napattiin. Pirkan klassikkoreitillä ei taidakaan sorateitä olla, niin tämä on tämmöistä ihan ainutlaatuista. Kyllä. Uusimaa spesiaali. Tervetuloa Muroleeseen. Tiedätkö, että mä oon pitkän talven odottanut tätä hetkeä. Saavutaan Muroleeseen. Nyt sitten nautinnon kautta. Olisi ollut aika messevä ajatus ottaa tänne semmonen mikroaaltouunikeittoateria mukaan ja aterioida se nyt, mutta menköön pannaani tarjoiluja omasta taskusta. Pannaani tarjoilu. Sulla on vielä oikea merkkinen. Brändituote. Pannaani ja Muroleen myös. Kyllä tämä on semmoisena, sanotaan, paikallisena pyöräilykohteena jotain yhtä hienoa mitä Muroleen Kekkosen koulu Ruovedellä. Varamuroleen jälkeen tulee semmonen 60 kotiin. Nyt on mittarissa 80. Kello on 21.43. Tämä oli siis oikeasti 75 kilometrin kohdalla, mutta kun keksittiin kylällä Jarnon tykönä, niin tuli muutama ylimääräinen kilometri. Ei haittaa. Nikkilään päin saavutaan. Mutta siis mäkiä luvassa, kun tästä Nikkilän lähiön läpi on hetken päästä selvitty. Muroleen nousuja. Mäkikauri tosi toimissa. Vaihteilla. Just näin. Tuleeko muita autoja taustalta? Selvä. Ei olisi vaan vuosi sitten arvannut Klariksen vipuja väännellään. Silloin mä ääneen pohdin, että mitähän ensi vuonna. Ei lainkaan huono. Tämä optio. (17,8) kokonaiskeskinopeus ja mun mittari ihan kohta 100 tässä puheilee. Samaa täällä. 22.32 kello ja 5 tuntia 36 minuuttia ja 10 sekuntia. Hyvä kyllä. Onhan tämä. Kyllä sää on ollut suosiollinen. Tämmönen sää pitäisi olla joka yö Pirkassa. Paljonkohan täällä on? Kyllä täällä vielä 15 voisi olla. Se oli sitten seuraavana programmissa Immerspyn kierros. Mäkiä on. Tämä tie tultiin Söderkullasta ja tästä Hilipasta Immerspytä päin. Vähän vielä kiipeilyä. Ei siinä viimeisellä 40 yöpirkassa tämmöstä on mitään semmoista mihin Immerspyn tietä ja näitä mäkiä vertais, mutta kyllä me se Eerolaan suoraan jostakin löydetään vielä. Muroleen kosto. Joo, Muroleen kosto, se on hyvä. Se on sitten Muroleen kosto.
kosto on suoritettu. Melkein kotona olla 3,5 Sotunkin tielle. Helsingfors. Sen pitäisi olla vaihtaa Tampere. Tämä on nyt varaa Tampere. Siis mä Mikaelille sanoin tuossa, tai siis meinasin sanoa, että olisi juhlavaa nähdä hirvi. Tuolla mihin kamera osoittaa, ei sitä enää kameralla erota, mutta iso ruskea hirvi paino tuosta ohi. Joo. Siellä se on vielä tien varret. Eikö tuolla mehtälaijassa jossain? Ellei painunut jo tuonne. Hui. Ja hetki tuo hirvihässäkän jälkeen on saavuttu Sotungin tielle. Vielä pistäydytään Kuninkaanmäessä ja sitten alkaakin loppusuora, mutta missä on se Eerola suora? Tämmöstä värimaisemaa Sotungin tiellä. Katsotaan kelloaika samalla. 23:39. 121 kilsaa. Ja keskinopeus 18,1. Että on meillä tässä hyvä jalaka ollut, kun olosuhteet on ollut suosiolliset tämmöiselle lasetukselle huomioiden, että allani on rautamalmia. Juhannusviikko heinänteo aikaa. Vaaleja on yhtä paljon kuin kilometrejä mittarissa tässä kohti Pirkkaa. Tämä 140 KLV on sitten Sammon valtatie. Kuten ystävät huomaatte, niin Pirkanmaa saadaan mahtumaan tännekin. Sitten pieni metsägraveli vielä täällä Vantaan ja Varatampereen rajalla. Suurmetsätie on Eerolaan suora. Hei, Mikael se keksi. Ainoa, että me ei tätä enää kyllä nousta, mutta me vedetään nyt tämmönen käänteinen Eerolaan suora. Yes! Nousua ajettiin sillä Kiertomäen tiellä, kun noustiin Kuninkaanmäen päälle. Nyt saadaan näyttää sitten se Eerolaan suoran toinen puoli. Vitsi, tämä Pirkka-mielikuvitus on kyllä jotakin aivan omaa luokkaa. Ja saa tähän vielä tätä yöajoelementtiä, kun tässä keskiyön tuntumassa tätä loppusuoraa, Eerolan suoraa ajellaan. Tapahtumakeskuksena toimi paikallinen kyläkauppa K-Market Savela. Se toimitti siis Hakametsän jäähallin virkaa. Päätetään tämä homma tuohon korvaavaan Hakametsään. Siinä vierellä on se pyöräilijäpatsas, joka nimi on Kohtaamisia. Käydään tämän Kohtaamisia pyöräilijäpatsaan luona pitämänsä palkintoseremoniat tässä vielä. Tasan 139 kilometriä Savelan pyöräilijäpatsaan luona. Nyt laitetaan tähän iMovien kirjastosta löytyvä palkintoseremonia-kappale soimaan taustalle. Reissu suoritettu. Kyllä. Menikö matka hyvin? Onnittelut komeasta suorituksesta. Kiitos. Yli puolivälissä mestarilla pyörä. Thanks. Hieno homma. Kiitos. Onnea ensimmäisestä Pirkan yöpyöräilystä. Kiitos, kiitos. 1/20 mestaripyöräilijän tittelistä suoritettu. Matka on vielä pitkä. On, mutta hyvällä alulla Kyllä. aloitettu. Kyllä, saas nähdä, jos tässä vielä itse sinne Aidollekin Pirkanmaalle Joo. eksyy ajamaan. No mutta kaikki suoritukset samanarvoisia, 134 tai 210, sekö se on nykyään se pitkän matkan mitta. Kyllä. Itsekseen tai varsinaisessa tapahtumassa, niin upea suoritus. Kiitos ajoseurasta. Kiitos itsellesi. Nyt mä oon sanomiseni sanonut ja tämä legendaarinen videon lopetus, hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän pyöräilyaiheisen videon tekeleen. Toivotamme iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takku varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Ja tuttuun tyyliin mä lasken 3 ja sanotaan yhtään heippa YKK. Heippa! Heippa.